Ja sitten jatketaan, ja niin kuin sanoin ennen taukoa, niin lavalle astuu taas ensikertalainen nuori mies, täynnä rohkeutta. Hyvät naiset ja herrat, kun on kannustavat aplodit, Joni Koivuniemi! No niin, johon yritetään. Mä oon Joni. Mä asun Vantaalla ja mun elämä on rankkaa. Se on myös rankkaa, että mä oon koko elämäni ollut ihan älyttömän laiha. Niin laiha, että kun mä oon mennyt yleiseen saunaankin, jengi on lähtenyt meneen, kun on luullut, että mulla on joku tauti. Uimahallissa mun pitää aina nopeasti livahtaa veteen, ettei kukaan kerkeä nähdä mun kroppaa. Mut sit kun tulee kylmä, mä joudun nostaa vedestä, jolloin kaikki alkaa taas mulkoilemaan mun kehoa. Ja sit mä menen paniikkiin, ja ennen kuin kukaan kerkee tulla kysyä mun ongelmaa, mä huudan, ei mulla ole mitään tautia, jolloin kaikki on juossut pois. Kauheeta on se, että tää tapahtuu silloinkin, kun mä oon pääsemässä sänkyyn jonkun mimmin kanssa. Just kun me ollaan saatu toisemme alasti, mä menen paniikkiin ja huudan, ei mulla ole mitään tautia, jolloin jokainen nainen on juossut pois. Mun huonoa naismenestystä ei auta myöskään se, että mä oon kaljoutumassa. Kyllä, mä oon varhaiskaljoutumassa. Mä kattelin ostos-TV tossa yksi kerta, kun siellä mainostettiin jotain hair grow -liuosta. Siinä mainoksessa kaikille äijillä oli älyttömät David Hasselhoff-pehkot, jota muijat hipelöi. Sitten ruutuun pamahtaa blondi, joka sanoo, kyllähän te kaikki tiedätte, ettei naiset rakastu kaljuuntuviin miehiin. Joo, lohduttavaa kuulla. Mä oon 21-vuotias, enkä ikinä harrastanut seksiä selvinpäin. Paitsi yksin. Tää kaljujuttu kyllä välillä väsyttää. Aina kun mä oon jossain niinku pubissakin, niin jossain vaiheessa joku juntti skini tulee mun luokse ja sanoo, hyvä laiha poika! Mäkin inhoon ulkomaalaisia. En mä inhoo ketään. No miks sä oot sit kalju? Eikö mulla vaan semmonen tarttuva tauti, jolloin jokainen on jättänyt mut rauhaan. Jopa naiset. No mä ajattelin kuitenkin ruveta harrastaa jotain. Jotain coolia. Jotain mistä muijat tikkaa. Mä menin breikkikursseille. Ne kurssit menikin ihan hyvin. Mä sain punaiset kengät ja kaikki. Mä opin tekee siellä semmosen madon. Se on niinku tällänen, näin, mutta vaakatasossa lattia vasten, et se näyttäis vähän niinku tällaisella. Se on aika jännä. No, mä menin sit highlightiin. Ja kun mä olin juomassa mun kolmatta tuoppia, mä kuulin, hei, nyt alko Michael Jackson soimaan. Nyt minä ja mun mato menee tanssilattialle. Tänään tulee salepesää! Mutta eihän kukaan edes nähnyt tämmöstä laihaa poikaa lattianraossa yrittämässä jotain matoja. Siellä mä kiemurtelin, kun jengi tuli ja tanssi mun päällä. Mä jäin kirjaimellisesti jalkoihin. Joo. Ei tullut madolla pippiä, ei. Ja mä sain vielä tanssikammon. No, mä olin eilen taas yksin baarissa. Vantaalla. Tää no, en mä ihan yksin ollut. Oli siellä joku toinenkin. Joku tyttö. No, mä menin sit juttelee sille, mut se oli jotenkin juntti, koska se jutteli myös mulle. Mut niinhän se olikin. Mä kysyin siltä, että mistä musasta sä tykkää? Se sanoi, no mä oon siitä erikoinen tyttö, hei, mä kuuntelen kaikenlaista musaa. Ai jaa, aina niinku jatsiakin. Hei, mitään sellaista, vaan ihan oikeet kunnon musaa. Just joo. Mutta minkä tyyppistä? Kerro vähän. No, genre. Tiedät sä, kun ihmiset tanssii ja pukeutuu silleen coolisti, niinku Britney ja Jennifer.
Ai se on genre. Joo. Hyvä tietää, että sä tykkäät genrestä. Ja hyvä tietää, että sä oot juntti. Jonka jälkeen se kehtas haukkuu mua säälittäväksi. No, mä en sääli itseäni, joten älkää tekään. Mä näin itteni kanssa totuudessa. Mä tiedän, miksi mä oikin ollut selvinpäin naisen kanssa. Toisin kuin Joonas Hytönen. Mä ymmärrän, miksei kukaan kerro sille, että kaikki inhoaa sitä. Vaikea lapsuus Joonaksella on varmasti ollut, kun kattoo se isää. Oli miten oli, Joonas Hytönen se on ainoa TV-ohjelma, missä mä oon purskahtanut itkuun. Se oli silloin, kun Popstarsin Kimmel-tytöt lauloi siellä livenä. Se oli kauheeta. Ja sit kun niitä myöhemmin haastateltiin, ne huusi yhteen ääneen. Mä ollaan genre! Ja just kun mulla alkoi menee usko suomalaiseen viihteeseen, niin Joonas alkoi kertoa vitsejä. Lenni Kallen kiveksestä. Pelottava ohjelma masennuksen aikaa. Kyllä vähän säälittää ne Kimmelin tytötkin. Ties mitä nekin joutuu kestää vielä isomaasten tuottajien saunaillassa. Mutta mitäpä sitä ihmiset ei tekisi omaa uransa eteen. Jotkohan oli jopa sukupuoliyhteydessä Speden kanssa. Mutta kyllä minäkin olisin ollut, jos perintöjä olisit saanut. Kiitos! Joni Koivuniemi, EON:ssa ensimmäinen stand-up-keikka. Kiitos Joni! Onkohan Jakke tullut jo?